tässä. Mä olin Marko ja takana on Supercar Mini. Ja tää on sunnuntaipäivä, ensimmäinen veto ja jotain tapahtuu. Voisitko kertoa, että miten? Kyllä joo. Laitteissahan on voimaa ja meillä on voimaa siitä, mikä pitäisi kestää sen. Ja tällä kertaa tämä karu todellisuus ei kestänyt. Ja ensimmäinen renkaiden putsaus ja vetoakseli sisempi pää irti. Ja pyöritti sen verran tuossa erää aikana, että se hitsautui kiinni tuonne vaihelaatikkoon, eikä saa enää irti. No niin, eli käytännössä leikki on vähän niin kuin siinä. Kyllä meidän tämä päivä on tässä ja tämä kisa on tässä, että olisi ollut kyllä haluja ajaa vähän niin kuin enemmän. Joo. Tietty, että huomenna tai eilen me vehkeet toimii ihan jees, niin miten se päivä meni, eilinen päivä sitten? Eilinen auto, moottori ja laatikon suhteen toimi, alustaa säijeltiin ja ukkoa säijeltiin. Ja ensimmäinen lähtö oli semmoinen, että ihan oma virhe ja hipasin takaa pyörällä vähän kaiteeseen ja pyörähin ja se oli vähän siinä pilalla. Auto toimi hyvin siinä ja kakkoserässä sitten päästiin jo vähän kisailemaan, niin kolmanneksi viimeinen mutka, niin renkaalle kävi tuolla lailla, että se tuli vanteelta pois ja sitten pyörittiin taas siinä rahalla, että tämä ei kestä yhtään sitä, että joku paikka särkyy, niin se yleensä lähtee käsistä sitten. Niin, kyllä. Mut kolmas erä sitten ajettiin suht puhtaasti, että ei siinä vaan laskeltiin menemään. Joo, mutta tämä on niin sanotusti motorsporttia, ihan mitä tahansa voi käydä. No joo, kyllä se vaan kotiläksyjä tehtävä vähän enemmän, että vehkeet on kunnossa jo tullessa sillä, että ei tarvitse enää täällä hirveästi säädellä, että kyllä meidän pitäisi enempi ajaa, että me on ajettu viime syksynä ja niin ei keretty testaamaan. Ja yritetään ennen jos lähdetään SM-sarjaa ajamaan tai seuraavaa kilpailua ajamaan, niin päästään ajamaan vähän sen niin testiä enemmän. Että kyllä. Tuntuu ainakin niin moottorin puolesta ja vaihelaatikon puolesta nyt niin kaikki silleen pelaa. Ja alusta tekee tietysti joka kesässä peli säätää ja yritetään löytää se oma mielen juttu sieltä. Niin lähdetään sitä hieron kesäaikaa. Kyllä. Mutta ei mitään, kiitoksia sinulle ja kiitos rallijäälle, että on saanut olla teidän tiimin vieraana ennen kaikkea. Ja olkaa hyvää vaan ja tervetuloa toista. Kyllä näin ajatus oli. Ja Lasjärvellä varmaan sitten seuraava ollaan. Joskin morse mukana. Kyllä. Joo, tuossa oli vähän ajatuksia heräs, mutta jutellaan niistä myöhemmin tuossa. Kiitoksia. Kiitos.